Anja sitten piti sanoa, että nähdään seuraavalla videolla ja takaysi tulee sitten kohta ja nähdään. Käykää äkkiä vaan jääkaapilla. Ja tervetuloa takaysille. Me ollaan nimittäin Mynämäen metsissä ja me tehdään tämmöistä treenivideota, eli Pyrtsi pelaa pienen ajan päästä täällä semmoisen AMA-SM-karsinnan. Me rakennetaan sille vähän pelikirjaa, kerrotaan mitä me heitetään, mitä me koitetaan heittää. Ja sitten me haastetaan itseämme toteuttamaan ne linjat. Eli tänään ei pelata pisteistä ja tänään ei kuulla kaunahuuteen. Mut kiva, kun oot löytänyt kanavalle. Tervetuloa ja käy katsoa myös etuisi, jos et sitä vielä katsella. Let's go! Let's go! Oh. Eli ensin mennään päätyyn asti. Mä menin viimeksi ihan siis pitkäksi. Joo. Mä pelkään nyt vähän sitä, katsotaan mitä tapahtuu. Ja sit mennään oikealle, lähtee kaartoa. Kaartain oikean kautta semmonen niin kuin hyssepommilinja, mutta sit siinäkin on ulkokurvissa puuta, minkä läpi ei pääse. Ja tavallaan ongelma tulee siinä, jos sä rupeat liikaa rajoittaa sun poveria. Kyllä. Ja sit siitä tulee epätarkka myöskin. Eli tavallaan se virhe, että sä menet suoraan pitkäksi, on parempi virhe kuin se, että sä rupeat liikaa rajoittaa ja osut ekoihin puihin. Joo. Mä otan ton vakaan firen. Ja lääpäsee sillä. Lääpäset? Kyllä. Aika lääppiä. Älä osu sinne, hyvä. Se on just toi. No se oli sopivan korkea. Niin korkea, että se meni jopa sinne. Joo, mä otin vähän liikaa tuot vasurista korkealta yhden oksan peliin, mutta ei osunut onneksi. Mä koitan vähän tota samaa, eli mä koitan vähän antaa sille korkeutta. Ja näköjään toi tuuli pyörii ihan ympäri, eli sen, sitä kautta ei voi pelata nyt. Ei kannata tavallaan suora mitään ajatusta sille. No joo. Vähän mä sen huitasin jotenkin oudosti. Joo. Mä koitan toisen vielä. Koita toinen vielä. Mä otan sillä savantilla. Älkää ihan noin korkeeta. Joo. Se lähti sulle vähän liian ylös. Koska se syö myös vauhtia siitä pois liikaa. Kyllä. No se oli hyvä. Jep. Yes. Se on väylän reunassa. Kaikesta läpi. Hyvä. Hei, mä olen ainakin ihan optimaalisella paikalla. Sä oot ihan täydellisellä paikalla. Joo. Tässä on mun savantti ja se eka oli vissiin vähän lyhyempi. Se on totta, joo. Tuolla joo. Siis jonkunnäköisellä välillä tämäkin kyllä on. Lähdetään katsomaan. No ei kyllä oo. Valehtelin. Eikö oo? Siis valehtelit sä mulle? Valehtelin sulle. Suoraan päin naamaan. Suoraan päin naamaan. Joo, ei kiitos. Joo, ei. Mennään sieltä savantilla. Mennään savantilla. Älä ole lyhyenäkään tällä väylällä sitten, ei, kun tuut tänne pelaamaan. Korihan näkyy tuolta puitten välistä. Ja nyt mulla on vaan päätäntänä, että millä mä haluan sitä lähestyä. Mutta bäkkäri se on enikeis. Varasta tappia. Joo, tässä on tämmönen tota. Tää on muuten kiva, nää aurinkoisessa metsässä näkyy nää uudet kiiltävät korit aika kivasti. Kyllä. Eli kojotilla. Kojotilla. Nyt ei hantaa, vaikka menisi jopa ihan pikkasen antsan puolelle, mutta pääsee, että osuu tuohon pääkäppiin ja pahtaa vaan suoraan. Ihminen välissä. Mihin se menee? Tasapaino säilytetty. Se on ringin reunalla. Hyvä. Okei. Hyvä. Millä se meet? Onko se niinku kova hysse firelle? No kyllä se melkein on sellainen, joo. Mä mietin jopa antsaa tuolla toi noin Jonella, mutta mä voin ottaa sen kakkosheitoksi. Kyllä se niinku hysseheitto ehkä enemmän on. Onko se sit fire vai? Mä menen tuolla underilla. Tule. Just eikä melkein, mutta se on aika hyvä. Pyrtsi osui ihan sinne muutamaan metriin. Ja mulla olisi vielä putti jäljellä. Mut säkin oot ringissä, about 8. About semmonen ja alamäkkeen, niin ei tarvii runno yhtään. Ei se mene. Ainakin saan heitot osumaan sinne suuntaan, mihin pitää. Ja sehän oli tämän päivän tavoite, mutta olisi kiva saada joku pirkkokin joskus. No kyllä noilta paikoilta olisi ollut kiva saada kyllä. Hyvä Virjo. Joo, se oli kyllä hyvä. Kuten aluksi sanoin, että vaatii sen kaksi erilaista heittoa. Korkea fore, avaus, että tulee väylällä tänne tarpeeksi pitkälle ja sitten rysty, hysse tähän ringin reunamille, niin vaatii hyviä heittoja pari kappaletta. Hyvä ei heittoa. Kovin pitkää, mutta tarkkaa. Hyvä heittoa vaatii myös seuraava väylä. No se on totta. Siitäkin mä fore-pelaajana haluan birdin, mutta se ei ole mitenkään helppo.
Löydetään väylä 11, joka on par 3, 78 metrinen. Paperilla niin helppo, mutta mennään tämmösen kivilouhostyyppisen rakennelman. Onko muinaista vai ei muinaista, niin en tiedä, mutta semmoisen yli ja sitten rankasti oikealle. Ja se pikavaihe on tässä se hankaluus. Se on juuri näin. Käppihän me osutaan 100%. Tietenkin. Ja toi noin, tähänkin tarvii sellaisen niin kuin vakala kiekolla, mä heitän korkean foren tonne ylös. Ja sit toivon, että se feidaa mahdollisimman niin kuin korkealta mahdollisimman kauas. Kyllä. Koska se kori on tuolla yllättävän paljon oikealla kuitenkin. Ja firellä sä meet? Mä menen firellä, joo. Eikö se ole tämmösen 80-metrisen ylämäkiväylään ihan hyvä heittää? Emme zonella hei. Mä voisin mennä olla kolossuksella tai jollain. Kolossus. Tuleeks? Tulee. Just näin. No et sä paljon parempaa tähän voi heittää? No aika hyvä. Aika hyvä oli. Mä menen tällä savantilla. Lieneekö tarpeen sanoa, että yritän samaa kuin tuo? Niinku tismalleen. Kuin tuo. Kuin tuo. Sekä heitto että ihminen sisältyy sanaan tuo. Liukastuin vähän. Hyvä. Liukastuin vähän ja silti sain hyvän topputuloksen, mutta noin. Sä oot varmaan vähän kakkosringin puolella, mutta pääsee puttaamaan. Mikä on pääasia tässä väylässä? Nyt voikin putata alapantaan. Ei voi. Onks tää se oikea asenne? Ei ole. Ei ole. Mehän ollaan EP harjoiteltu sitä asennetta. Kyllä, ja voin sanoa, että jos tää kamera ei olisi mukana, niin mulle ei olisi näin kivaa. Eikä sulla. Nimenomaan mukaan olisi. Kyllä mä olen elämäni aikana mottoa rakennellut moneen eri otteeseen ja kyllä se edelleen on mielestäni toimivin on se, että, noin, että synkistelemällä ja itkemällä et mitään kuitenkaan tienaa tässä maailmassa. Että. Ei ihmekään, että mä oon niin köyhä. Joo, mentaalipelin ja semmoisen yleisen armeliaisuuden rakentaminen on kyllä, se alkoi todenteolla niin kuin viime vuonna ja tänä vuonna se jatkuu niin kuin entistä isommin. Mä en näe kumpaakaan meidän kiekoista tuolla greenillä. Siellä se kori on. Jos tähän louhokseen päädyt, niin joo, on sulla niinku runi paarille, mutta kyllä tuolla alhaalla haluaa olla. Täällä on Samantti. Ja mä olen ringin reunalla täällä vähän pitkänä. Ai jaa. Ollaan otettu vissiin puihin sitten. Pikkasen tosta oikeen kautta. Riitä tollasella. Eikä noin oikealta. Mites tää? Parempi. Hyvä. Ah! Hieno. Onneksi otit 3. Onneksi otin sen 3. 9,5. 10. Joo, 10 paikkeja. 9,5 ehkä joo. Ei tarvii astua yli. Niin. Ah. Mä tiedän ton tunteen. Voin sanoa. Joo, mä koitan toisen. Koitapa toinen. Se oli vähän ujoa nyt toi putti kokonaisuudessa. Pari on ihan fine. Kyllä. Tähän. Täällä on 12. Helppo ja helppo. Pikku neppi väylä. Kyllä. 122 metriä par 3. Mennään kuitenkin ylämäkeen ihan reilusti. Ei millään tavalla par tai niinku birdie väylä. Ei. Oikeastaan niinku sanotaan, että tosi kova vasuri, mikä saa hyvän flipin tai antsapakotuksen vakaa kiekolla, voi päästä korille saakka, mutta vaatii jonkun 150 käden melkein, että pääsee joo sinne. Et ei ole millään tavalla helppo par kolmonen. Itseään pyrin heittämään liitävää hysseä ja siihen helpohkoon kolmoseen pyrin. Joo, se on mun mielestä tähän hyvä. Eli täällä just niin kuin monella väylällä korostuu, että se ihannetulos on oikeasti se 3, se par on ihannetulos täällä. Et mä yritän alivakaa kiekolla semmoista flippaavaa, mikä menee tuonne vasemmalle ja mielellään ei enää palauta oikealle, mutta katsotaan, forella tää on kans haastava. Helppo hysse tai semmoinen järkevä hysse olisi niinku parempi peli. Mut koitetaan. Koitetaan. Sä sait yhden kikin puusta ja se pomppaa niinku rinkulaan. No se meni eteenpäin. Ei se ole ringissä, mutta eteenpäin kuitenkin. Joo. Mut hyvä kissi. Oli hyvä pusu. Otan alivakaamman S-lle ja koitan antaa sille. En liikaa korkeutta. Mä en halua kuitenkaan hirveästi feidiä. Joo. Se on se. Mä koitan ihan niinku rystyheiton treeniksi tähän vielä. Niin. Joo. Vähän jäi voima pois, mutta pysy väylällä. Annoin vähän liikaa hysseä sille, joo. Mä testaan leopardilla samaa.
Hyvä, että sä väistit ton ekan puolesta. Joo. Oli hyvä. Oli hyvä. Mä tossa autolla arvoin, että jos mäkin olisin ottanut sukaa, jos toi toinenkin ottaa, mutta Pyrtsi sanoi, että no se kamera on kyllä vähän silleen, että ehkä kannattaisi, jos sulla toi reppu tuossa on, niin ota se mukaan. Olen samaa mieltä nyt. Joo, siis kärry ja kamera, niin ei ole hyvä yhdistelmä. Ei täällä, että ehkä luolavuoressa toimii ja... Joo. Tollain, mutta... Lausteellakin ehkä vielä, mut. Joo. Ja älkää huoliko, rakkaat ystävät, te näette meiltä kyllä myös lausteen videon. Sinne hankitaan sitten myös joku vieras. Niin katsotaan, saadaan siitä kunnon matskut teille. Sieltä saattaa tulla jopa 3 videota, koska siellä on 24 väylää. Tämä mun äskeinen epäonnistunut rystyavauskin olisi ihan hyvä ollut paaripeleille vielä. Ois, siitä olisi saanut hyvän nepin tonne. Jos mä lasken tällä väylällä omia suorituksiani tästä mennä vuosilta, niin veikkaan, että mä oon jotain plus 12 tämän väylän suhteen. Mut se on varmaan keskivertoa kuitenkin ihan joka pelaajalle. Tää on todella haastava väylä. Nää tuli hyvin, niin mä pelaan tosta mun ekasta, mikä on vähän tossa puitten takana. Täältä kun katsellaan, niin on tommonen hyppyputtikäppi tossa. Se varmaan hyödynnetään. Joo. Tässä on nyt väli. Ja sit tässä on leveämpi, niin nyt mennään taas sillä niinku mun mielestä todennäköisyyksillä, että missä on pienempi mahdollisuus tapahtua virhe. Mä pelaan sen tuolta kuusen latvan yläpuolelta, niin siellä ei ole puita, mihin se osuisi. Joo. Koska aina kun menee välistä, pieni antsa voi mä koittaa toisen, mutta mä nyt yritän ottaa semmosen ns. Varman peli. Kuuluu täältä. Noin. Niin siellä ei ole puita ainakaan edessä, mihin se voisi osua. Kyllä. Mä voin sen pienen antsa. Koska tässä ottaa turhaan ne puut peliin helposti. No joo. Pelatkaa aina varmempaa reittiä, missä on enemmän tilaa. Se on parempi. Pelatkaa todennäköisyyksiä. Kyllä. Se on golfia. Suunnataan seuraavalle väylälle. Väylä 12 saatiin pelattua pelikirjan mukaisesti paariin. Sitten ollaan väylällä 13. Kyllä. Par 3, 85 metriä. Mä oon aina tykännyt tästä väylästä silleen, että tää on yksi vaikeimpia reiluja käppejä metsässä. Mut ei millään tavalla helppo. Mä koitan ymmärtää, mitä sä sanoit. Mä en tykkää tästä radasta siltikään, vaikka sanoit sen noin hyvin, mutta se on totta. Eikä tää ole millään tavalla helppo väylä missään nimessä, mutta tää on jotenkin niinku siisti väylä ja Fore-pelaajallehan tää on semmonen, niinku, että tän haluaa saada. Kyllä. Ja silloin se myös tuottaa monesti päävaivaa. Kyllä. Ja toi noin, tää vastatuuli ei kyllä auta asiaa nyt tässä kohtaa niinku millään tavalla. Ei. Mulla on semmonen helpotus, kun mähän on backkäripelaaja, niin sit jos mä saan tän Forella, niin se on mulle vaan niinku iso plussa, ja jos mä en saa, niin se on ihan fine, kun mä oon varautunut siihen. Kyllä. Mut Forea mä heitän. Joo, ja paarin tästä pitää saada. Siis boki on huono tulos, mut se, että kyllä tästä burnin haluaa kuitenkin. Tää on näitä lyhkäsempiä, melkein pakkopöröjä radalla. Joo, kyllä mä otan Fireskipin, jos se tulee. Niin. Oikein mieluusti. Mä voin kakkosheito heittää Jonella, mut kyllä tää 85 metriä, vaikka tää on ihan milli alamäkeä, niin on se kova heitto Jonella tähän. On, niin sä voit osua Fireellä isimmin käppi. Juu, nimenomaan. Ei tarvi niin paljon voimaa. Mut sit mä heitin tosi pehmeesti. Mä mietin, miksi sä otit ton sun vakaamman Firen. Mä mietin tuolla vastatuulta liikaa. Niin mietit. Siellä ei ole tuulta. Fire ei ole Jone. Ei, siellä ei ole tuulta. Nyt lopputuuli ihan täysin. Melkeinpä. Tuossa on niin stokkiheitto. Se on holari. Just siitä alta. Kurin alta skippi. Jano. Joo, hyvä. Mäkin menen nyt Firellä, vaikka tuolla voi olla vastatuulta. Joo, hyvä. Älä mieti sitä. Mut ihan skidihysse. Ihan skidihysse. Tai jos se oli vakain. Huijaus käpistä. Siis siinä oli skidihysse, mutta se... epäonnistunut heitto. Se lähti liikaa oikealle, joo. Mä entän Jonen välissä. Heitä Jon. Tätä saa sit kyllä repäästä niin, että ranska paistaa. Okei. Okay. Kahdella hipsulla paari. Joo. Eka hipsu oli hyvä, mutta toka oli vähän. Mä menen toiseen suuntaan. Mä koitan tätä SL:ää, koska tää flippaa helpommin. Ei, kun mä käänsin sen ranteella. Joo, sillä.
oli antsaa lähtiessä. Nyt on kyllä, menee taas tunti hakemaan nämä kaikki kiekot. Ei, mä pelaan silti tielle lisää. Eikö siinä ole ihan hyvä väli vielä? Tai semmonen mahdollinen? Musta tuntuu, että meillä on eri käsitykset hyvästä välistä. No mut siis mahdollinen väli. No joo. En mä nyt ehkä anna tota sulle, mutta arvostan optimistisuuttasi. Hyvä yritys. Sääreen. Mihin sä skippasit? Täällä. Ai sä oot siellä. Mä olen kympin pitkä. Se otti ihan korin juuresta sen skipin. Pirkku paikalla sentään. Noin. Sain bogin vai? Plus 4. Hyvä. Eteenpäin taas. Päästään leiskauttamaan, mutta polkua pitkin tulee tuuli, joka saattaa vähän... Joo, tää on hauska väylä, mutta ei tää helppoa ole siltikään. Täällä on hyvät penkit kyllä. Kiitos niistä paikallisille talkoohenkilöille. Kyllä. Kuule, mä oon miettinyt. Nää niinku eteläradat on aika niinku käyty. Joo. Eteläradat. Kyllä. Mä asuin Helsingissä 9 vuotta, toki siitä vasta ehkä 3-4 vuotta harrastin tätä lajia, mutta olis kiva nähdä jotain muutakin. Olisiko sulla ideoita? Joo. Lähdetään Savon sydämeen. Savolaiset on niin lupsakat. Ei varmasti lähetä. Ei varmasti lähetä. Siellä on semmonen pappa SM. Ja heti juhannuksen jälkeen. Se on täynnä pappoja. Täynnä pappoja. Siis onks ne niitä pohjoisen poikia, josta vaan harva uskaltaa puhua? Se on varmaan jotain sellaista, joo. Ei, se vois siis... olla aika eppinen. Niin. Mut siis tehdään joku pieni roadtrippi juhannuksena vaikka ja lähdetään sinne katselemaan. No hitto papat. Joo. Mennään kattoo pappoja. Tai mennään kattoo kuitenkin vaikka niinku ensin näitä Savon rojaalisia tai miksi sitä sanotaan? Ylimistöä. Niin, tai se on sitä jotain. Aatelisia. Savon aatelisia, joo. Lähdetään niitä katselemaan sinne. Asia kunnossa. Hmm. Eli Siilijärvi. Mennään Siilijärvellä, joo. Mä menen joka tapauksessa sinne, niin tuu mukaan sinne. Lähdetään ennen sitä vähän niin katsastamaan sieltä seutuja. No mennään kattoa. Tuleepahan vähän jotain erilaista. Otetaan pari sellaista. Otetaan vaikka tuo noin Siilijärven radalta ja sitten vaikka mennään vaikka Puijolle nättiä pystyä. Kivaa ylä- ja alaväkkiä. Joo. Onko se niinku Siilinjärvi vai Siilijärvi? Mennään sillä suhina S-alla. Siilijärvi. Kyllä, joo. Eli odottakaahan, kuulkaa videota sieltä Siilijärveltä sitten. Tuli kyllä tosi huono murre. Mä oon tosi pahoillani, otan sen takaisin. Näin. Hyvä. Mutta sinne mennään ja annetaan teille vähän muutakin kontenttia kuin pelkkää etelää. Mennään katsoa tuossa lumetsulla. Se voi olla, että ei oo vielä, mutta ei se haittaa. Toppa takit mukaan. Mennään sinne. Joo, otetaan sukset myös. Ei mitään. Pysykäähän kanavalla, pistäkää tilaukseen, niin kuulette milloin videot pamahtaa. Nähdään Siilijärvellä. Palataan takas tänne Mynämäen metsiin. Meillä tulee tämmönen hauska, hieno, pieni leveä kaistale, joka ei ole millään tavalla mukava, jos menet kaistaleelta sivuun. Väylä 14, par 4, 188 metriä. Ensin pitää päästä kaistaletta pitkin, 120 metriä. Ja sitten sen jälkeen se lähtee vähän oikealle, sellainen pieni neppi. Tuolla näkyy kaukana sellainen oranssi, kun saan vaan sormeni ruutuun tuolla, semmoinen oranssi pieni lätkä. Niin siitä kohdalta se lähtee sinne metsään oikealle. Hauska liidätysväylä, vastatuulella ei mitenkään hauska kyllä. Onko se tämä väylä, onko se tämä rata? Siitä jäämme odottamaan vastausta myöhempään varten. Mitäs sitä lasauttaisi tuohon tähän pieneen vasturiin? Tessu niin tekisi mieli, mutta S-llä voisi olla fiksumpi vaihtoehto. Mä lasautan nyt sit ensin. Mä otan tän vakaamman S-llän, se taittaa pikkasen yli ja ei pitäisi tapahtua hirveästi sit muuta. No se taittoi vähän liikaa yli. No siinä on kyllä vastasta näköjään ihan rohkeasti. Ja mä sain siihen aikamoisen jenkan, niin se voi olla hukassa, mutta mennään etsimään jossain kohtaa. Dessua? Joo, mä menen Eco DD3:lla. Tää on semmonen niinku puolivakaa niin sanotusti. Eli tää vähän taittaa yli. Mä mietin tätä vastatuulta, että se voi olla vähän liikaa tällä, mutta mä haluan, että se enemmän flippaa, joo, kuin on tossa oikealla.
Se on hyvä. No se on aika hyvä. Älä osu lankaa, hyvä. Täykkö. Jäi siihen väylän reunaan vielä, ehkä johonkin 110 metriin about. Joo, joo. Mä koitan nyt vielä jaskalla. Se on kyllä vähän vakaampi. No se on hyvä. Ei, kun se menee oikealle. Eikö se tuu takas? Ei, se tuu. Se saattaa olla siinä ojassa, mutta... Mä ajattelin, että se lopuksi vielä hidastuessaan vähän feidaille. Hmm. Mä heitän nyt rystyheiton ihan vaan komedian vuoksi. Hyvähän se on. No se on ihan hyvä. No sä heität rystyä paremmin kuin minä. Nyt tarvii mennä oikein vattalleen, kun on niin yllättynyt tästä. Kohti uusia pettymyksiä. Joo, just näin. Eiks meidän EP tänään ole kuitenkin ollut yllättävän kivaa? Yllättävän kivaa on ollut, kyllä. Ehdottomasti. Voisi olla paljon pahempaakin. Todella paljon. Esimerkiksi sadetta. Tai talvi. Niin. Kylmä. Jotain ei-ystäviä. Siis tää tuulee ihan sikana ja jo yhtään kylmä. Tää on joo. Niin parasta. Tää on parasta. Fripa on paras. Joo, huononakin päivänä Fripa voittaa aina työpäivän. Niin. Mä unohdin tää mun peräkärryni tänne. Onneksi sulle on rakennettu tämmönen hyvä tie tänne. No tämmönen pitäisi mennä koko ajan niinku väylän reunassa. Tää olisi niinku tosi siis hyvä. Jokaisen väylän reunassa. Niin. Itse tietenkin Marttilassa talkooporukkaan kuuluvana, niin siellähän menee ne melkein joka reuna. Ei, olen kyllä sitä mieltä, että ei saisi olla, väylä ei saisi mennä kuntopolkua pitkin, koska sitten tulee ristenevää liikennettä turhan paljon. Siinä on nyt sun kiekko ja tuosta väristä kun zoomataan, siellä näkyy kori, mutta ei sinne helppoa päästä. Ei, mä sanotaan, että mä olisin mielellään 3 metriä pidemmällä tai 3 metriä lyhyemmällä. Mä olen löytänyt just sen paikan, missä mä en halua olla. Sä oot tommonen Suomen Jermu. Mä olen just se. Mä olisin pari jalkaa vasemmalla, niin tosi paljon. Se olisi hyvä, se olisi hyvä. Mutta näillä mennään taas. Millä me mennään? Mä luulen, että me mennään Firellä kuitenkin. Ja Forella. Fire, joo. Tietä pitkin toi oranssi viiva näkyy tuolla. Joo, ei tuolta pääse. Joo, ei. Eikä ole kyllä oikein rystyhyssekään. Osi moilleen. No. Se on korin alla. Suurin piirtein. Eikö se ole ihan hyvä? Hieno hetki. Kiitos. Mä en näe korea, mutta mä näin sen äsken. Mulla on tommonen, mä sanoisin, että tommonen hyssekäppi, mihin mä heitän jotain ja sit mä toivon. Ai siinä on. Anna mulle vaikka se tötterö. Kori näkyy tuolla. Tästä on ehkä 55 metriä. Onko niin vähän? No ehkä 60. En mä sanoisi enempää kuitenkaan. Voitan aika jonkun terävän hyssen tohon iskeen, koska siellä ei ole hirveästi käppejä. Ei noin kaukaa pitänyt, mutta no joo. Ai se otti vielä viimeisen. Joo, siinä olisi tommonen hysseputti mahdollista asettaa korin pohjalle. Hyvä pörö. Kiitos, se oli kyllä hyvä lähäri. Siitä puolikas tuplapaari. Se on korotettu aika paljon. Se on korotettu. Se on aika korkea. Siinä on käppiä kerrakseen. Täällä 15. 69 metriä par 3. Korin häkin ylärauta on about 2 metrissä. Se on yllättävän korkealla. Ne joo. Kivet siinä ennen koria, niin ne on jossain 6 metrissä korin tolpasta tavallaan. Et sit se vaatii semmosen 7-metrisen ylämäkeen tavallaan putin, jos siihen kiville päätyy. Niin. Se on hyvä semmonen stoppari, jos heittää. Mäkin mietin sitä, että mä heitän Jonen Forella matalan niin. Siihen, että se stoppaa siihen kiviin. Mutta ehkä haluaisi kuitenkin pidemmälle. Joo. Sitten siinä on se kataja vasemmalla, se on jossain 8 metrissä, sen taakse jos joutuu, niin on kyllä huono paikka. Kyllä. Et tavallaan hyssekäppi tuolta oikealta rystyllä olisi niin kuin ns. Parempi, mutta sitten siellä on se yksi koivu on kasvanut yllättävän pitkäksi latvustua, sitä ei meinaa nähdä edes tästä. Joo. Tuommoinen matala pieni koivu tuossa, se on jossain 8 metrissä, niin se on, se syö helposti niitä hysseheittoja. Kyllä. Sitten vaan koittamaan. Joo, ja nyt on taas vastatuuli. Vaikka me mennään ihan eri suuntaan kuin toi äskeinen väylä. Se on oikealta. No sivuvasturi, joo. No joo. Mutta se on paha väkkäri hysselle. Se on sille varsinkin. Ja on tai hysseflipistä puhumattakaan. On se Forelle. Mä mietin sitä, joskus jotkut mä oon nähnyt, että pelaa Firellä tuolta semmoista iso piikkihysseä. Mä voisin koittaa senkin. Koita se. Mut mä haluan pelata myös niinku väylää pitkin.
No se on kyllä toi. No se on siinä kivissä nyt. Se on vähän lyhyt. Jos niin. Se olisi mennyt sen kiven vasemmalta puolelta, se olisi ottanut skipin korille, mutta ei se mitään. Se on siinä. Kyllä mäkin siihen foreen varmaan painun. Tällä tuulella niin mä en pääse tuosta käpistä niin suoraan, että mä pääsisin lähelle sitä koria nimittäin. Koska... Et ottaa pulufireä kuitenkaan. En mä ottanut pulufireä. No niin. Mä ajattelin mennä flättinä täällä vähän suoremmalla, niin se kestää sen tuulen mahdollisen työntämisen. All right. No se oli kyllä hyvä. Hyvä pieni antsa. Voin. Skippi. No se kanto on 5 metriä about, joo. Tutilla. Se oli hyvä. Yes. Se oli hyvä heitto. Jep. Hyvä putti. Ei kiässi ilma. Ai nyt jo. Nyt jo. Ensimmäinen, jano. Ensimmäinen putti, mikä osuu kori. Muutama vielä. Juh. Tässä on pari tämmöistä lyhyttä helppoa välissä. Tästä tulee vissiin saariväylä vai? Tämä on nyt saariväylä. Ja siihen on tehty tommonen skippieste. Jaa! Ei sitä tästä näe, mutta kohta te näette. Kohta nähdään, joo. Siinä on semmonen lankku tai tommonen siis lyhtypylväitä, vanhaa lyhtypylvästä pari kappaletta laitettu tuohon tien viereen. Ei voi skipata tieltä tai liuuttaa sinne. Pitää mennä ilmassa sitten. No toi pitää aika hyvin paikkaansa toi muoto. Se on tommonen timantin muotoinen vähän, tai miksi tota sit sanotaan. Aivan. Ja sit hasardii kaikki ulkopuolella. Kaikki on aivan. Eli yritä päästä saareen. No mitä sä meet Foreflexillä? Mä meen joo, tai suoran Foren oikeastaan. No tästä ei tullut kyllä millään tavalla helppoa ja kivaa bäkkäripelaajalle. Ei kyllä tullut, mut ilmassa kun sinne pääsee, niin se on kyllä. Mä sanoisin, että sulle ihan se aerokin on. Täällä 65 metriä, par 3. Tuohon Hazardisaaren etureunaan on varmaan 45 metriä. Se on ringin ulkopuolella. Ehkä 50kin. Mut siellä ei oo siis tommosia pölkkyjä joka puolella. Ei, se on vaan tää etureuna tai tämä niin alku. Eli rolliesteitä ei oo takana. Sinne voi jopa heittää kyllä pitkäksi. Tsemppistä. Tsemppistä. Pieni feidi. On hyvä. Hieno. Joo. Se oli hyvä heittää. Ehkä 6 lyhyt. Ja se on oikein hyvä. Mene sisään. 6. On pelissä, kun se on siinä tuijan alla. Ai. Eka meni. Se riittää. Enhän mä häiritse sun. Et häiritse. Hyvä. Joo. Jaa noin. Hyvä. Star frame! Äijä veti hei 2 birdie heti peräkkäin. 2 star framea vedettiin niin peräkkäin. Mut kuten puhuttu. Puhette te? Kun oppeis vaan puhumaan. Pitäisikö sun pitää epä joku kielikurssi mulle ihan suomen kielestäkin? Mä voin pitää suomen kielestä. Jos haluatte kuulla, miten fonetiikka taipuu suomalaisista tai englantilaisista, niin menkää katsoa Staggered Stance podcast tuosta maanantailta 14. päivä, jos muistan oikein. Niin kävin siellä vähän juttelemassa, kun jenkit kyseli, että miten näitä lausutaan. Se oli hyvä opettaa jenkeille, miten puhutaan. Oli meinaa sen aikakin jo. Mä yritin kaikkea niin. Ja saattaa olla, että mä kuulemma missasin lähetyksestä, että viron kielessä ei ole D-kirjainta lainkaan, vaan siellä on vaan pehmeä T. Right. Eli kaidi ei ole kaidi, vaan se on kaidi. Kaiti. Okei. Hyvä tietää. Voi olla. Video on 2 tuntia jotain, 5 minuuttia pitkä, niin 1:24, niin siitä alkaa EP:n osuus. Et kannattaa käydä katsoa siitä. Suurin piirtein. Se oli hauskaa. Se on mun lempparipodcast ja ottakaa haltuun. Se on hyvä podcast. Ne käy kyllä tosi laajasti asioita läpi. Varsinkin Evan. Shout out to Evan from Staggered Stance. You're doing great job with those names. You are not butchering them. You're trying your best. That's what matters. Yes. Mennään eteenpäin. Väylälle 17. Jatkamme. Tää on niitä helpoimpia par kolmosia täällä. No, nää tuntuu kaikki. Joka toinen olevan vähän tällainen. Väylä 17. 123 metriä par 3. Ihan heti, suoraan. Heti mennään tuplamandon läpi ja sit oikealla on aika tiukasti autit tossa toi hiekkakenttä, niin ei oo millään tavalla helppo väylä. En mä piirrä tähän varmaan mitään grafiikoitakaan, se on vaan tonne suoraan. Heitätte niin, tonne sä voit piirtää semmosen grafiikan, mikä vaan jatkuu niinku eternal tonne noin.
Joo, katsotaan. Heittäkää suoraan ja nostakaa pirkku. Kyllä, kyllä. Mä pelaan rystyllä nyt avauksen ja pelaan paaria nimenomaan tästä. Että tästä kun pääsee sinne 80 metriin edes avaus, niin on aika hyvä. Se saa mennä suoraan ja pieni feidikin. Siinä on vähän rinnettä siinä vasemmalla puolella tossa. On kivikkoakin vähän, mutta silleen, että pääset mahdollisimman lähelle semmoselle niinku lähäripaikoille, niin se riittää. Se riittää. Out. Ai. Älkää heittäkö tollasta heittoa. Mä halusin heittää itse asiassa sen saman kiekko uudelleen, mutta mä heitän nyt kuitenkin toisen. Noin. No toi on se. Sä menet 100 metriä. Muutama hyvä rysty on tänään kyllä lähtenyt. No, kyllä. Mä haen itse asiassa ton aikaisemmankin kiekko. Mä halusin sen heittää uudelleen vielä. Sä voit tehdä niin. Kyllähän mäkin tässä mietin, että mitä mä tähän niinku fiksusti pelaisin. Ehkä jopa leopardia, mutta mä ajattelin, että mä viskaan tän vakaamman SL:n silleen rennosti tohon, jos se sais vähän jopa lisämetriä ja vähän helpottuisi se lähäri sitten. Ei helpotu tolla heitolla. Joo, kalibrointia. Huomaa, että kun on heittänyt joka tilta ainakin kaksi ja vähän useamman, niin alkaa keskittyminen kyllä herpaantua. Alkaa painaa muutenkin, joo, kyllä. Ehkä joku kebabkeitto voisi maistua. Kebabkeitto kuulostaa tosi hyvältä. Koitetaan sitä leopardia ja koitetaan unohtaa se ajatteleminen. Eli ajattele, että unohdat ajattelemisen. Joo. Muistakaa. Joo. Ajattele, ettet ajattele. Ai just näin. Suorista, please. Välis, yes, hyvä. Meni huijaus välistä, mutta otan. Ei oo väli. Ei väli. Ei väli. Kun osu vaan väliin. Niin, kuha on väli. Joo, hyvä. Ei. Kato! Se on ihan alivaka. Se oli alivaka. Mä saan sulle niin hyvän heiton nyt jotenkin aikaiseksi. Joo. Yllättävää. Mä heitä sen foren vielä. Heitä se. No sekin. Mä niinku yritin sillä ekalla. Hieno. Se on siellä, missä sun eka kiekko. On, hyvä. Mä tökkäsin tästä. Tökkää. Et tökänny. Pistä parempi. Tökkäsin se väärään paikkaan, joo. Se on toroheitto. Se on kyllä sen näköinen, joo. Oo, hyvä neuvo. Hyvä kädi. Just näin. 3 metriä. Hyvä kädi. Kuva kädä. Siinä on se käppi, mihin mun pitäisi osua. Noni. Miten se pääkäppi on leveä? Siis tämä vai? Ei, kun seuraava. Vasemmalle. Niin siis tuolta. Ne puut, mitkä on nyt sun edessä suoraan. Tässä? Ne. No tää on vähän 15 mulla, niin en mä tiedä, 3 metriä. En osunut. Mm. Mun mielestä sä olisit voinut mennä ton takaakin toi iso just. Koitas. Ota toi takas. Toi sopii siihen paremmin, kun se on vakaa. No koitetaan. Mut heitä sen leveämmältä, siellä on meinaa isompi tila vielä siellä takaa. Sen takaa. Okei. Okay. Oho. No just noin. Se no, meni näköjään. Takaa. Se meni takaa. No toi oli myös hyvä. Hieno. Näköjään vahingolla tuon tulee parempaa. Joskus vahinko on ihan oikeassa paikassa. Se oli hyvä se leveämpi käppi. Oli. Noin. Koska se tulee niin kuin näin päinkin leveämmäksi. Sit kun sä tuut siitä antsassa, niin se on näin päin leveämpi siitä. Joo. Mut se on toki vaikea nähdä niitä tuolta niinku kauempaa, missä monesti itse on heittämässä. Joo. Et pitäis käydä vähän väylällä katsomassa niitä, miltä ne näyttää ne välit. Kyllä. Hei, viimeistä viijää. Viimeistä väylää. Tää on sit taas niinku birdiväylä. Oikeastaan pakko. Mikä, actually have to. Mikä tekee siitä myöskin aika paljon vaikeamman heti. Ollaan saavuttu väylälle 18. Kyllä. Eli törkeästi hienoja juttuja tiedossa. Meillä ei välttämättä ole kanavalla nyt niin paljon sisältöä kuin talvella. Totuttiin, että joka viikko ja joka päivä tulee kaiken näköistä. Silloin ei ollut muuta tekemistä. Mutta nyt meillä on. Ensinnäkin Pyryllä on Master Story. Se työllistää. Työt työllistää. Ja sitten Master Story työllistää. Seuratkaa Pyrtsiä siellä. Sitten meikäläinen pyörii siellä Disc Golf Pro Tour Euroopan selostuskopissa. Sitä on nyt yksi tulossa tuossa kesäkuun puolivälissä. Ja sen jälkeen kesäkuun vikaviikko plus heinäkuu kaikki. 5 viikkoa putkeen mä istun siellä kopissa. Ja
kaikkea muuta siistiä. Niin pysykäähän kanavalla, me laitetaan tänne kyllä matskua, kunhan vaan ehditään ja pystytään. Ja nyt me suunnataan tuplamandoon. Joo. Kauheen kiva, pakkopirkku. Pakkopirkku, koska niin kuin äsken oli noita pitkiä par kolmosia tossa, niin kun ei oikein pirkkua saa, niin nämä on pakko ottaa. Eli väylä 18, 75 metriä, par kolme, tuplamando, todella kapea käppi heti. Se on onneksi aika lähellä tiitä, mut kuitenkin. Ja sitten mä matalana forepelaajana pelkään noita kiviä tossa edessä tosi helposti. Tulee heitetty niihin matala heitto. Älä heitä liian matala. Ei, mut sit mä heitän liian korkean, niin sit se menee taas feidaamaan jonnekin suuntiin, niin se ei oo hyvä. Älä heitä liian korkealta. Hyvä, hyvä neuvo, kiitos. Heitä hyvin. Heitä hyvin. Heitä paremmin. Heitä paremmin. Mä lähden varmaan backkärillä nyt silti. Joo, mä lähden zonella. Siellä on takaa myös semmonen kiva pieni seinämä, semmonen korotus, semmonen harjanne, missä menee kävelytie päällä. Niin se on hyvä backstoppi siinä, että sinne kannattaa vaikka niinku yrittää jopa. Mut vasemmalla on tommonen kuusi ja pari puuta, niin niiden ohi pitää päästä. Se ne jää sit jo niinku kakkosringin reunamille, että siihen ei saa jäädä. Et pitää päästä tonne niinku aika lähelle. Otetaan hei tsemit vielä viimeisenä. Tsemppiä vikalle. No siinä tapahtui just se. Ikävä. Viimeinen pakkopirkku. Joo. Mut mä otan toisen. Mä otan korjaavan toimenpiteen, niin sit mulla on SM-karsinnassa, mulla on sit niinku hommat valmiina. Joo. Joo. Tosi hyvä. Kuksipyryllä sinne. Joo. Yes. Ei nyt ei tullut oikein hyvää suoritusta. Eiks päjähtänyt? Ei, mä luulen, että mä joudun kyllä hakemaan ton ekan zonen vielä tosta. Mä otan sille yhden treeniheiton. Sä voit tehdä, koska nyt meillä on treenikiesti. Meillä on nyt se pelikirjan rakennus nimenomaan. Mä koitan ensin aerolla hysseflipin ja sit kojotilla suoraan. Teepä se. Sit se ei flippaa ihan tarpeeksi. Oh, hyvin flippas. Puun kautta korjalle. Näin. Hyvä. Kiitos, kiitos, kiitos. Mä haen se äkkiä tästä. Täältä tulee kojootti. Senkin mä laitoin hysseen nyt jostain syystä. Toi on se. No joo, niin. On se. Ehkä se on vähän matala. Aika hyvin ne tänne kokoontuu. Onneksi kuitenkin joo. Mä nyt puttaan tästä pisimmältä paikalta. Joo. Tulee hyvä mieli tommosesta pirkosta loppuun. Tosta ei tullut. Tuli ihan hyvä mieli, kun eka meni. Joo, fire. Sä jäit nyt aika mukavastikin sitten tavoitteeseen. Jy. Eikä tarvinnut kauhean montaa toista heittoa ottaa. No yllättävän hyvin. Siellä tuli hyviä väyliä kyllä ja hyviä suorituksia. Ja rata on yhtä kiva kuin ennenkin, eiks niin, Epe? Niin no, kun mä nyt rupesin just miettimään, että aika paljon me pelasin sitä paaria. Et ei sieltä hirveästi bogia tullut, mutta siis se oli vaan semmoista tylsää paaria. Mut se ei oo täällä huono. Täällä niin on 132 metristä ja 127 niin metristä, par kolmosta, vielä jopa ylämäki ja muuta, niin ei se on mahdollista se birdie. Niin. Tylsä paari on täällä hyvä. Se vaan mun mielestä pitäisi ehkä ihmisten itse ruveta miettimään, että ei mieti aina niinku omaa heittoa verrattuna niin siihen par lukemaan, vaan se heittojen määrä ratkaisee lopuksi kuitenkin. Niin, no niinhän se vähän on. Niin. Kato. Sulla tuli askeleet täyteen. Nyt on kilokalorit täynnä ja askeleet ja kaikki. Mennään nukkumaan. Saavutetut kalorit. Kyllä. Saavutetut, kulutetut kalorit, joo. Joo. Kiitos kun katsoit videon loppuun asti ja kerro kommenteissa alla, että mitä tykkäsit tämmöisestä videoformaatista, että vähän kerrotaan noita heittolinjoja enemmän eikä ehkä tuu sitä ainaista kaunaa ja pisteiden laskuun koen. Ja siis semmoista pelikirjarakennusta. Meillähän oli talvella siellä, Hämeenlinnassa oli vastaava ja mä halusin tehdä tästä AMA SM-karsintaradasta sen. Kyllä. Tullaan varmaan tekemään AMA SM-radasta ja luultavasti jopa Papa SM-radasta. Tämmöinen vastaavalainen pelikirjarakennus. Kyllä. Niin nähdään niissä seuraavissa videoissa, eli pistä kanavat tilaukseen ja sitten sinne jotakuinkin niin, että tilaa kanava. Pysyt silloin mukana. Se on moro. Se on moro.